Hei, me olemme siis Ground and Growth-tiimistä, suomeksi kasvun paikat. Tässä on Petri Penttinen, mikrobiologi. Ja tässä on Katriina Siivonen, kansatieteilijä. Me mietittiin tuosta, että voisiko maanviljelijöistä tulla mielipidevaikuttajia, uusia idoleita, joiden mielipiteillä olisi vaikutusta ruoan käyttöön, sillä ruokahan on kuitenkin tärkeä kaikille. Niin on, ja kokit nykyisin on jo tämmöisiä mielipidevaikuttajia, jotka vaikuttaa ihan kotikeittiöissä asti siihen, miten ihmiset laittaa ruokaa, minkälaista ruokaa hankkii. Me haluttaisiin, että viljelijät saisivat samanlaisen aseman. Ja heillä on siis paljon tietoa itse tästä ruoantuotannosta ja myöskin sitten siitä, että mikä on sen ruoantuotannon suhde luontoon. Mutta samalla heillä on hirveän paljon haasteita. Mitenkäs sinä näet ihan mikrobiologin suunnasta katsoen viljelijöiden haasteet? No haasteita kyllä riittää. Mä sanoisin, että yksi tärkeimmistä on ravinteiden tehoton käyttö. Liiat ravinteet huuhtoutuu pelloilta ja lopulta rehevöittää Itämerta. Sitten jos maassa on liikaa typpeä, niin maaperän bakteerit tekee siitä typpioksiduulia, joka tunnetaan myös nimellä ilokaasu. Se on erittäin voimakas kasvihuonekaasu, 300 kertaa hiilidioksidia voimakkaampi. Ja ympäristö ei ollenkaan siis tykkää tästä ravinteiden tehottomasta käytöstä, mutta ei tietenkään tykkää myös viljelijää, koska kaikki ne haihtuvat ravinteet, huuhtoutuvat ravinteet, ne on viljelijän pussista pois. Mutta onko kuluttajille kuitenkaan merkitystä sitten sillä, miten ruokaa tuotetaan? No kyllä sillä on merkitystä. Kyllä kuluttajat miettii, että mitä ostaa ja mitä syö. Ja myöskin ympäristökysymyksiä siinä yhteydessä, mutta se on aika vaikea kenttä sekin, koska tietoa on oikeastaan liian paljonkin tarjolla. Tässä kuvassa näkyy muutama mediasta poimittu ruokaväite, aika ristikkäisiä väitteitä löytyy. Eli selvästi on tarve sille, että jostakin löytyisi helposti luotettavaa tietoa ekologisesti tuotetusta ruoasta. Mutta mitä se sitten itse asiassa on se ekologisesti tuotettu ruoka? No viljelyssä ainakin palkokasvien käyttöä, niin sitä voisi lisätä. Palkokasvit, niin kuin siis herneet, pavut, apilat, virnat, ne tekee yhteistyötä typpeä sitovien bakteerien kanssa, jotka ihan suoraan ilmakehästä sitoo typpeä näiden kasvien käyttöön, joten ne tulee toimeen ilman typpilannoitusta. Mutta miten sitten tällaisista asioista olevalla ja saatavalla tieteellisellä tiedolla ne voisi vaikuttaa maanviljelijöiden ja kuluttajien toimintatapoihin? No ihan arjen kautta, arjen kulttuurin kautta. Sillä on itse asiassa tosi suuri voima. Tämä kulttuuri on siitä mielenkiintoinen asia, että se muuttuu koko ajan. Sen muutosta ei voi pysäyttää, mutta se muuttuu koko ajan monenlaisiin suuntiin. Ja ihmiset haluaa muuttaa maailmaa kohti ekologisesti kestävämpiä muotoja, mutta se on tosi vaikea saavuttaa. Ja tässä me halutaan Kasvun paikat -hankkeella auttaa. Me kerromme, miten. Kulttuurimuutos voi tapahtua vain yhdessä tekemällä. No miten siis joku mikrobiologinen ja etnografinen tieto ja sitten tieto kuluttajien käyttäytymisestä ne oikein voidaan yhdistää? No tässä on tämä meidän erityinen juttu, että me luodaan tämmöinen virtuaalinen, vuorovaikutteinen innovaatioalusta, jonne me ensinnäkin kootaan näitä meidän eri alojen tutkimustuloksia helposti ymmärrettävässä muodossa ja myös muuta taustatietoa. Ja sitten me kootaan sinne näitä ihmisiä, eli niitä viljelijöitä ja kuluttajia, kaikkia teitä, ja tutkijoita, myös muita kuin itsemme, ja yhteiskunnallisia maatalouden sidosryhmiä. Miettimään yhdessä näitä asioita, käyttämään sitä tietoa, mikä siellä alustalla on, ja tuottamaan siitä tämmöistä näkemyksellistä tulevaisuustietoa kestävämmästä maataloudesta. Tässä me käytetään tulevaisuuden tutkimuksen menetelmiä sillä alustalla myös, ja tuloksena on strategia entistä kestävämmäksi maataloudeksi. Ja sitten toisena tuloksena itse asiassa tästä on se itse innovaatioalusta, koska se jää meidän tämän hankkeen jälkeen maatalousneuvontaorganisaatioiden käyttöön. Ja semmoisessa muodossa, että sitä on helppo käyttää jatkossa ja tämä vuorovaikutteinen kehittäminen voi siis jatkua siellä.
Ymmärrätkö, mitä kaikkea tällä voisi saada aikaan? Jaa. No, mikäli nyt ymmärsi oikein, niin ainakin lyhyellä tähtäimellä saadaan tietoa ekologisempaan maanviljelyyn. Menikö näin? Joo. Okei. Ihan. Pitkällä tähtäimellä meillä on innovaatioalusta, jota voidaan käyttää kehittämään ekologisempaa maanviljelyä. Edelleen. Joo. Ja siinä sitten maanviljelijät ja kuluttajat, eli siis me kaikki, voidaan muuttaa toimintatapoja sille omasta halusta, tämä on siis kulttuurillisesti kestävää. On. Okei. Joo. Eli sitten kun kuluttajat tietää, miten se ruoka on tuotettu, niin ruoan arvostus kasvaa, maanviljelijöiden arvostus kasvaa ja maanviljelijästä tulee idoli. Näin. Ja siitä se sitten lähtee tämä pyörä käyntiin. Ja tässä kasvun paikat -tiimissä on meidän lisäksemme muitakin. Joo, meillä on tässä asiantuntemusta biologian alalta, kansatieteestä, taloussosiologiasta, tulevaisuuden tutkimuksesta, sosiaalipsykologiasta ja sitten meillä on viestinnän alan ammattitaitoa tiimissä mukana. Ja täällä voi tulla sitten mukaan vaikuttamaan ja keskustelemaan. Kiitos. Tervetuloa kaikki mukaan. Kiitos.